Lilo. Mitä täällä? Noniin. Rauha. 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 Istu. Istu. Kato. Noin. Istu. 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 Maahan. Istu. Maahan. No ei. No nyt tuli maahan. Okei, yritetään uudestaan. Istu. Maahan. Hyvä poika. Okei. Noniin, istu. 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 Kieri. Tää ei väärä suunta. Toinen suunta. Istu. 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 Odota. Odota. Saata. Istu. Odota. Odota. Saata. Istu. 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 Lilo. Istu. Hyvä paikka. Maahan. Maahan. Istu. Maahan. Hyvä paikka. No ylös. Pyörää. Toiseen suuntaan. Hyvä. Mitäs mä sit sulle opetan? Mitä mä sit sulle opetan? Mä opetan tän sulle. Odota, istu. Odota. Odota. Vittu sä sait se. Lila. Istu. Istu. Odota. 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 Saata. Hyvä paikka. Loput on vaan siitä, että hyppää tänne. Hyppää tänne. Hyppää tänne.